No morjesta, mestari. Mitäs tässä töissä? Eikä. No hei, en kyllä pysty jeesaan tässä asiassa, mutta meillähän on tää kumppani, ketä meitä voi jeesaa. Toi Tosipas Stores. Niin, nähdäänkö siellä kohta? Okei, kiva. Moi. No morjesta. Mites voisin palvella? Moro, meiltä on parit mitaalit hukassa, niin voisittekohan te auttaa? No ilman muuta. Ei, mutta kopioidaan lisää, niin tuolla olisi koneen, niin mennään sinne. Tossa, 2 kappaletta. Saisiko olla muuta? Ei, kiitos, tää riittää. Heippa!